No Ei se nyt varmaan. se joo. Ammattitaitoja. Secure the area. Keep the bombs protected. Mäkin haluan se armorin, antakaa mullekin se, perkele. Anteeksi. Haistan Bomb location compromised. Plan accordingly. 5 seconds left. Going wire. New camera feed. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. New feed. Se ei juokse yhtään minnekään saa. Today me. Että systeemi nuku ikinä. Harvoin. Kyllä pelaat. Niitä on 3 jätkää tulossa sieltä vitu rappusista ja täällä käytävällä. Joo, anta mulle osuma. Black Bear. Keittiö palaa. Ei mitään Sikin on siellä. Mitä vittua meni puukonalla selkään? Se ei kuole. Vittu. Sillä on saatana kilpi. Niin on. Ja mä oon myrkyttänyt sitä nyt ihan vittu homona. Vitun pingihirviöt, saatana. Ja täällä on sama meno kuin meilläkin. Mut meillä oli vähän ovelempi. Se on siinä sen kilven kautta. Ui, kiitos! Hyvä spotti! 2. Mitäs vittu se pahti? Mitäs nyt tuli? Nyt tuli Timon selkää ja... Mitäs tuli saatana? Mihin se kilpi meni? Älä, ei mitään tietoa. Täällä se on portaidas. Ei oo niin keittiö. Mä haluan jäkkäs kattomassa meikä sen. Thunderin. Ei. User located. Check the bomb. Disable the bomb. One friendly operator remaining. Kuolkaa kaikki paskat homon päät. Kuole sinäkin turha koittaa. Ei vittu! Nähti. Ihan vitun siisti. Vittu imekää sitä, se meni nauhalla.